kuule muuten, jos sun fatsis honaa matkamittarista, ei tästä on käytetty. Mä luulen, ettei fatsi edes tiedä, mikä matkamittari on. Voi tulla ihan huoleti. No painutaan nyt jo. Kuule, älä viitti olla mörkki. Viime käsinä mä vähän heilun tuon Hessun kanssa ja se luulee vieläkin, että mä oon sen tyttö. Mut en mä nyt enää oo. Kuule, Hessu on takana. Paina nasta lautaa. Sulla voi olla pahat mielessä. Hei, se kohtaa painaa meidät ojaa. Oi piru vie. Mitä sun fatsis nyt sanoo? Älä välitä, kyllä mä sen selitän. Painta autoa vaan. Toivottavasti se nousee tuosta. Hemmetti. Mitä nyt? Fatsi on tullut kotiin, se huoneessa palaa valo. Nyt me kärryttiin. Ei kärrytty, mene sä vaan kotiin, kyllä mä hoidan Fatsi. Mä soitan sulle huomenna. Isä haukkuu mua kamalasti.